Lauri tänne lähetykseen. Mä kerron sen uuden vuoden tarinan sitten myöhemmin. Ja, miten sun joulu on, Lauri, mennyt? No, mitä sä oot tehnyt? Vaikka kaiken näköistä on tehnyt. No niin. Täällä on joku Irkkaajien vuosikokous. Hiljaa. Mulla on asia, mulla on Mitä? terveisiä. Mulla on Minilokolle terveisiä, Sargofagille terveisiä, PPRlle ja MKZlle ja Sanktio-kanavalle ja tietenkin Jouluposti-kanavalle ja pukinlinja.kl-kanavalle ja kaikille muille. No siinä meni terveys perille, vaikkakin mä en ehkä niin hirveän hyvin kuullut, mutta... Muuten, oot sä jahkanut piparit Anteeksi? tänä vuonna? Olen syönyt piparia, mä ihan hirveän hyvin kuulen, mutta... Miten se kiertää ihan hirveän paljon? Vai johtuuko se vaan tästä minun... Meillä on ehkä vähän... Ei. Mistä päässä soitat? Kotoa. Mitä meinaat joululomalla tehdä? No, mä vanuan sen paljon kinkkua. Se onkin oikein hyvä. Siinä on ainakin proteiinia sitten liharuuassa. Mitä sä toivoisit joululahjaksi? No, mä toivon Antti Tusku DVD ja pöytälappu. Mä tunnen ne sun perheeseen, mitä sakin. Herranen aika, kun tuli pahaa tekstiä. Olipa ikävä soittaja tuo Ilpo. Mutta Ville on siellä seuraavana. Markukki. No terve Ville. Mitäs se kuuluu sulle näin jouluna? Vähän. Mä oon Turusta. Ai Turusta päin soittelet, niin se Joo. on Lumiomaassa, eikö Pukki. ole? Pukki. Joo. Aika vittu. Ai. Tossa. Joo. Selvä. Onko sulla joululahja toiveita? No onhan näitä. No voit lähettää terveisiä saman tien siitä, niin jos haluat. Joo, että aista sama mulla. No niin. Terve Tuija. Moikka. Moi. No terve. Mistäs päin soittelet? No mulla on kaiken näköistä. Onko siellä jo lunta maassa? Siellä on kaikenlaista mullan näköistä. Oho. Onko sulla jotain joululahjatoiveita? No mä haluan sun kakkapökällä. No kuka nyt sellaisia joululahjaksi toivoo? Hyvää huomenta. Huomenta, mutta onko me nyt suorassa lähetyksessä? Sä oot suorassa lähetyksessä. Juttelenko me nyt ton naisen kanssa, jolla on valkoinen paita? Stiina Saharin kanssa juttelet ja, aikaisemman päivityksen mukaan paita oli valkoinen ja ilmeisesti on edelleen. Miksi sä pääset puheen? Ootas nyt, niin minä kysyn sellaisen asian, että minä olisin isäukosta kysynyt vähän, että mitenkä tässä nyt pitäisi isän kanssa toimia? No, mitäs toimintaongelmia teillä on ollut siinä sitten? No näkisitkö sä, että minkälaista meillä olisi nyt niin kuin luvassa? No kun mä näkisin, että tässä on teillä isäukon kanssa kuule ihan uusi alku. Että siellä on jotain sellaista pidempää, vähän semmoista jopa kaunaakin jäänyt sinne teillä välillänne kytemään. Mutta tässä olisi kyllä mahdollisuus ihan täydelliseen uuteen alkuun. Ihan siis teidän energioissanne ja sitten ihan yleisesti. Siinä on mahdollisuus, mutta tässä on niitä selvittämättömiä asioita. Mä näen, onko sulla sitten ollut vähän semmoista hampaan puremisen tunnelmaa siellä välillä aina tässä isä-poika-suhteessa. Mutta mä näen teillä kyllä semmoisen uuden alun mahdollisuuden tässä. Oot hyvä ajatusten lukija. Isäukko kuoli vuonna 1966 ja sinä puhut ämmä pelkkää Sellaista. Se on, miten sinä tuot sitä omaa energiaasi, että jos siellä, muista
minä luen sitä sinun energiaasi, mutta jos sä lähdet esittelemään vaikka vaaleanpunaista virtahepoa, niin minä luen sitä sinun suhdettasi siihen vaaleanpunaiseen virtahepoon tai virtahevoseen. Että se on ihan täysin juuri sellaista tulkintaa, mitä sitä, miten rohkeasti pystyt esittämään niitä oikeita asioita oikeasta elämästäsi, niin se on täältä luettavissa. Jos sä tavaat sitä sinun sielusi kirjaa, pidät sitä kiinni tällä tavalla, niin se on lähestulkoon mahdotonta väkisin sieltä onkia. No mitäs äijä? No mitä onko Masala kurkku kipeänä siellä? No kaikki, kun mä olin viikon riipinyt. No niin, mitäs Masalla on mielessä? Onko lahjatoiveita? Mulla on kauhea epäilys. Tiedätkö kuka sä oot hei? Sä oot Arttu. Oot sä Arttu? Ei oo Arttukä. Älä puhu kuule. Muuten hei, toi sun homma on ihan hanurista. Ei, no tää on mukavat jouluterveiset, voi lähettää jos on mielessä. Ei kuule, sä oot vieraavalla mies. Sä yrität täällä vedättää jotain. Joo. Viisi minuuttia meni lähetystä, niin ensimmäinen ihminen lähti mukaan peliin. Kysymys on siis äärimmäisen suositusta televisio-show. Pitäisiköhän tämä siirtää prime timeen, kun näyttää olevan suosiolla? Lauantai-iltaan kello 8 huuman tilalle, kun näyttää olevan sen verran suosittu. Ei voi olla totta. Antti, terve! Terve. Sä lähit peliin mukaan sentään. Kyllä. Luojan kiitos, koska oikeastaan kukaan muu ei ole lähtenyt, niin saatiin sentään edes yksi soittaja tähän lähetykseen. Niin. Niin, kuka on kuvassa tai ei kuka, vaan mikä esine on kuvassa? Olisiko kirja? Ei oo kirja, ei oo kirja. Joo. No, nyt älä missään nimessä lopeta pelaamista, koska taitaa olla silleen, että sä oot ainut, joka siellä tällä hetkellä linjoilla on. Niin nyt pommita se kärkikymmenikö täyteen sun numeroita, niin me jutellaan tässä koko lähetys. Onko sulla stringit? Ai mulla? Niin. On, totta kai. Mustat? Nahkaset, semmoset punaiset. Okei, heippa. Joo, hei hei. Ei ollut kirja. Potti nousi 275 € ja luukku auki. No niin. Nää on näitä suoran lähetyksen suolia. Suolia! Kun suoran lähetyksen suola. Ei. Sanotaan, väärät vastaukset edelleen rullaa tuossa alareunassa. Eli älä vastaa niitä missään nimessä, sillä muuten menee sinun vuorosi hukkaan. 425 €. Meillä on siellä Kimi, terve! Hallo jota hallo! No haloo. Mistäs päin Kimi oot? No kuule Helsingistä. Jaha, ihan lähimailta. Mä ajattelin, kun rähisee ja ratisee niin paljon, että sä oot jossain kaukana, no, mutta... vähän huonot linjat. No ei se mitään. Hankitaan paremmat linjat noilla rahoilla. Mikä on kuvassa? No se on ihan selvä, toi on puuhöylä. Ei ole puuhöylä. No haista vittu sit. Hii. Sanotaan näin, että mitä täällä tapahtuu? No, tuntuu näköjään siltä, että olemme pari kertaa soittaneet vahingossa tuonne mielisairaalaan.
ainakin pelaajien jutuista päätellen, mutta ei siinä sitten mitään. Nyt tehdään sillä tavalla, koska tänään näköjään tuntuu olevan jollain tavalla aika häiriintynyt päivä ja lähetys, niin Hei, hyvää päivää. Ei tästä tuu mitään. Mä en halua enää puhua kuin yhden ihmisen kanssa. Jos sieltä tulee tollaista tekstiä, niin puhumme tasan tarkkaan yhden ihmisen kanssa enää tässä lähetyksessä. Hän tulee olemaan siellä 8 ja minä aion soittaa hänelle 12 minuutin kuluttua. Ja jotta ei varmasti tule väärää vastausta ja minä pääsen täältä vihdoin pois, niin nyt jätkät Juman kautta sitä luukkua auki sen verran, että se paljastuu. Mikä se esine on? Kattokaa nyt, siinä teillä on. Tällä kuivataan hiuksia ja tukkaa ja ihan mitä kaikkea, vaikka selkäkarvoja.